Yksi tärkeimmistä asioista Smart Card-teknologian käytössä on noudattaa järjestelmän antamia ohjeita. Jos sinun tarvitsee tehdä toimenpiteitä pysyäksesi Smart Card-toiminnossa, pumppu kertoo sen perusnäytöllä. Näet näytöllä tarvittavan toimenpiteen sekä ajan, jonka jälkeen pumppu siirtyy manuaaliseen tilaan. Jos pumppu siirtyy manuaaliseen tilaan, näyttää perusnäyttö tältä. Smart Card-kilpi ei ole näkyvissä ja pysäytystoiminnot, jotka olivat käytössä ennen Smart Card-toimintoon siirtymistä, ovat jälleen käytössä.